Mutta tehdäänkö nyt silleen, että jos Sini sä käytät sen puheenvuorossa, kun tämä ulkoneilmys näköjään nukkuu, niin ei pitkä teidän perheen. Mutta tosiaan niin nämä kemialliset epäkohtaiset ja tämä hiilihiilitelmä, niin niiden jäännösosien, mitä nyt on parhaan kyvyn mukaan sieltä pois purettu ja uudistettu niitä rakenteita, niin se CETRA-matto voisi olla siihen hyvä, koska se juuri niitä kemiallisia jakeita, se aktiivihiili imee itsensä, että niitä voidaan käyttää sitten jäännösongelman hoitamiseen, että mitään mihinkään uusiin purkutöihin ei sen alakirran osalta tarvitse mennä, mutta että maanvastaisten tilojen käyttö opetustarkoitukseen, niin se on hyvin haasteellista saada näitä tilanteita semmoiseen turvalliseen kuntoon. Ja nämä kivihiilijakeet tosiaan, niin ne imeytyy hyvin perusteellisesti syvälle sinne betonirakenteeseen, että niiden sieltä millä äkkikeinoilla poissaaminen on käytännössä mahdollista, mutta niiden pääsy sisäilmaan voidaan estää tällä esimerkiksi tällaisen matolla. Sini Aittakumpu. Mua pyydettiin pitämään tällä puheenvuoron vanhempien ja perusteella olevan vanhempainyhdistyksen puolesta. Mä olen itse tähän asiaan alkanut syventyä suunnilleen vuosi sitten. Ja mun oma poikani on sairastunut maaseutien päiväkodin kemikaalin päästöistä. Mä en tiennyt, että siellä päiväkodissa on yhtään mitään vikaa silloin, kun poika siellä aloitti. Enkä koko aikana, kun hän siellä sairastui. Koko ajan pahemmin. Ja hänellä on pysyvästi astma, useita allergioita ja hän saa oireita kemikaaleista ja siitepölyistä ja sairastuu herkästi infektioihin ja sairastaa niitä vakavammin kuin muut. Siinä vaiheessa, kun mun poikani tulee kouluikään, Kuusamon kaupungilla on velvollisuus järjestää myös hänelle koko sen 9 vuoden perusopetustiloissa, jos hän ei sairasta. Mä rupesin kysymään näitä tietoja siitä päiväkodista. Mä halusin tietää, mitä siellä oikeasti on ollut. Ja lähetin kiinteistöpäällikölle viestin ja pyysin tietoja, ja en saanut niitä. Mä yhdessä Tytti Taivaankosken kanssa sitten tehtiin isompi tietopyyntö, joka koski myös näitä Ilojen Ilonkankaan kouluja. Me haluttiin kerralla selvittää, että kuinka paljon on tutkittu ja mitä kaikkea sisäilmahaittaa on. Ja me ei saatu niitä tietoja tosiaankaan, vaikka ne kuuluisi luovuttaa 2 viikon kuluessa pyynnöstä kyselemättä mihin tarkoitukseen tai kenelle. Eikä niistä saisi periä maksuja, yritettiin periä. Ja me sitten mentiin tapaamaan sisäilmastotyöryhmän jäseniä. Siellä oli Jyrki Oikarinen, Vesa Kosku ja Anne-Kaisa Ola, joita me mentiin tapaamaan näiden tietopyyntöjen takia. Se oli oikein kiva tapaaminen, oli hyvää keskustelua. Me pyydettiin, että järjestettäisiin oirekartoituskyselyitä, että saataisiin selvyyttä, kuinka laaja ongelma tämä oikeasti on. Me tuotiin esille huoli siitä, että oireilevien oireista ei kulje tieto sisäilmastotyöryhmälle, koska meillä oli tosi paljon tiedossa sairastelua, mutta sisäilmastotyöryhmällä ei käytännössä mitään. Me pyydettiin, että tehtäisiin sellainen selkeä haitta- ja muutoslomake, jonka kuka tahansa voisi anonyymisti täyttää, ja se luotettavasti menisi perille. Me myös ehdotettiin, että pidettäisiin tämmöinen sisäilmatilaisuus, ja pyydettiin kaupungin verkkosivuille palautelomaketta, sisäilmastohaitta- ja muutoslomaketta, joka esimerkiksi Vantaan kaupungilla on. Se on anonyymi tosi kattava tämmöinen terveyskysely, jossa voi ilmoittaa mistä tahansa kaupungin kiinteistöstä, jos on havainnut jotain terveyshaittaa. Tämmöisen me pyydettiin, ja mitään näistä ei toteutettu, ei yhtään mitään. Päinvastoin, kun sitä oirekartoituskyselyä me pyydettiin, niin terveysviranomaisen esimies Vesa Kuusku sanoi, että oirekartoituskyselyä ei tehdä oppilaille, koska jos yksi sanoo saavassa oireita, kaikki muut keksii niitä itselleen. Tämä on aika raju väite, koska oppilaiden mielestä ei ole mitenkään trendikästä sairastaa sisäilman takia. Siitä ei saa lisäpistettä tai kiitosta. Ei ole kiva sairastaa sen takia, että menee kouluun. Se on noloa. Mä tiedän, että osa niistä nuorista on kieltänyt vanhempia tekemästä haittailmoituksia, koska ne ei halua, että kukaan tietää, että ne sairastaa koulun takia. On kamalaa sairastaa koulun takia. Ja on kamalaa, että ne omat terveystiedot
pitää levittää eteenpäin, pitää ensin kertoa kouluterkkarille. Sitten se menee rehtorille, se menee ehkä luokanopettajille, se menee sisäilmastotyöryhmän jäsenille. Se ei ole millään lailla anonyymiä. Se ei ole kovin sensitiivistä näitä nuoria ja lapsia kohtaan. Lisäksi vanhemmilla on tosi korkea kynnys ilmoittaa, koska vanhemmat olettavat, että pitäisi varmasti tietää, että lapsi sairastaa nimenomaan ja vain ja ainoastaan sen koulun sisäilman takia. Ja mä oon kuullut myös monen vanhemman sanovan, että he ei tee haittailmoitusta, koska tietävät, että joku muu on tehnyt sen jo, eikö se riitä. Ja sitten he sanovat, että he eivät tee haittailmoitusta, meidän lapsi ei sairasta kovin pahasti, hänellä on vain pääsärkyä, nenäverenvuoto ja väsymystä. Tosi paljon oireita jää ilmoittamatta. Ja nämä kaikki lapset ja nuoret siellä sairastaa ja toivoo, että aikuiset hoitaisivat nämä hommat kuntoon. Ja edelleen, mitä sanoo Vesa Kuosku, terveysviranomaisen esimies. Tämä on ollut ihan lehtijuttu, että voitte sen sieltä itse käydä katsomassa. Vesa Kuosku oli sanonut, että hänen mielestään vähintään 30% pitää sairastaa ennen kuin mihinkään toimenpiteisiin aletaan. Se tarkoittaa, että Vilon koululla yli 100 oppilaan pitäisi jo sairastaa kunnolla. Että hänen mielestään olisi tähdellistä puuttua tilanteeseen. Toinen sisäilmastotyöryhmän jäsen sanoi, että oireilu johtuu kotona olevista lemmikeistä. Tämä on aika rajua vähättelyä ja ongelman sysäämistä on nyt ihan muualle kuin missä sen pitäisi olla. Ja sitten vielä kolmas sisäilmastotyöryhmän jäsen antoi ymmärtää, että ongelma on siinä, että toiset ovat niin herkkiä ja ne sairastaa ihan joka paikassa. Ei, mikään näistä ei oikein houkuttele kertomaan, jos ongelmia on. Ja jos ei pystytä kertomaan, että ongelmia on, niin miten niitä voidaan korjata? Tähän on pakko tulla muutos. On pakko tehdä helpoksi se, että niistä haitoista voi ilmoittaa. Tässä Putuksen esityksessäkin oli, että ihmiset ja oireilijat on sen kiinteistön terveyden paras mittari. Ja nyt sitä mittaria sisäilmastotyöryhmä ei halua käyttää kaiken tämän perusteella, mitä tässä vuoden aikana on käyty läpi. Sitä kovasti yritettiin saada aikaan, että kaupungin sivuille tulisi tämä sisäilmastohaittailmoituslomaali. Sitä tehtiin itse asiassa päätös. Marjo Kämäräinen tätä asiaa ajoi meidän puolesta ja sai suostuteltua, että sisäilmastotyöryhmä tekee semmoisen lomaakin. Me odotettiin sitä, kun kuuta nousevat, että nyt saadaan ilmoitettua sitten, että lähtee tämä kova kynnys ja pääsee anonyymisti ilmoittamaan, jos saa oireita ja sitten voi olla huoletta, että asialle tehdään jotain. No se lomake, mikä tuli, te voitte etsiä sitä kaupungin verkkosivulta, jos löydätte. Minä en löytänyt, vaikka mä tiedän, että se on siellä. Se ei ole sisäilmastohaittailmoituslomake, se on yleinen palautelomake. Siinä ei mainita sanallakaan sisäilmaa, siinä ei mainita sairastelua, ja se ei ole anonyymi. Sitä, että se ei ole anonyymi, perusteltiin sillä, että kun sitten tulee niin paljon negatiivista palautetta. Ei tämmöinen voi olla perustelu sille, että sisäilmastohaitoista ilmoittamista tehdään näin vaikeita. Kyllä se negatiivinen palaute tulee sitten sitä kautta, että on niin vaikeaa kaikki nämä asiat. Tietopyynnöt on vaikeita, haitoista ilmoittaminen on vaikeita. Sairastuneita lähetetään ja lykätään sitten omaksi syyksi, että olet niin herkkä. Nuoret saa sitten kärsiä tämmöisestä. Saadaan lisää pysyvästi sairaita, jotka ei pysty opiskelemaan sitten jatko-opintojakaan. Ja sitten oli tässä, me pyydettiin sitten, että kasvatus- ja sivistyslautakunta puuttuisi tilanteet, että menkää tutustumaan sinne Vilon kouluun. Kasilautakunta meni tutustumaan ja oltiin tosi mielissä, että nyt tässä taas jotakin menee eteenpäin. No, rehtori Jaana Lihlander oli sitten kertonut, että ollaan tehty oirekartoituskysely oppilaalle ja sen mukaan 6% oppilaista saa sisäilmasta oireita. No tämähän ei kuulosta kovin pahalta. Ei se 6% ole hirveän paljon. Mutta tiedätkö, miten se oli tehty se kysely? Se oli tehty Vilma-kyselynä 2 päivää aikaisemmin. Rehtori oli laittanut viestin, että ilmoittakaa, jos saatte sisäilmasta oireita. Ja nythän on flunssakausi menossa, niin se sitten vaikuttaa tulokset ja niitä ei ilmoiteta. Ja tästä on sitten 2 päivän aikana siihen kyselyyn ehti vastata 6% ja kaikki ilmoitti saavansa oireita, jotka siihen ehti vastata. Ja edelleen tämä ei ollut mikään anonyymi kysely. Se ei ollut mikään kattava terveyskysely. Monet ei edes tajunnut, että se on semmoinen oirekartoituskysely, johon kuuluu vastata. Eikä se varmasti ollut mikään ammattilaisen analysoima, että oliko siinä koulussa poikkeuksellisen paljon sitten sisäilmaongelmien viittaavaa sairastelua vai ei.
Ja tämmöisellä asialla kehdattiin harhaan johtaa käsilautakuntaa, joka meni sinne vanhempien pyynnöstä. Kuka näistä oikeasti ottaa vastuun? Mä oon aivan varma, että kukaan ei halua, että meidän nuoret ja lapset siellä sairastaa. Mutta se pitää jotenkin pystyä osoittamaan ihan oikeasti, että myös lapsilla ja nuorilla on sellainen olo, että kyllä aikuiset korjaa nämä ongelmat ja ottaa tosissaan. Sairastuneet itse on ihan parhaita lähettelemään omia oireitansa. Kuka ei halua uskoa, että se koulu on se, joka tekee kipeäksi. Minä en uskonut, että päiväkoti sairastuttaa mun lasta. Vaikka mulla oli ennen sitä kokemusta homeopervista. Koko siinä aikana, kun mun lapsi sairasti koko ajan enemmän ja enemmän, että lopulta hän ei voinut mennä enää ollenkaan päivähoitoon, niin mulla ei tullut mielenkään, että se johtuu sisäilmasta. Tästä maaseläteen päiväkodistakin on tehty jonkun verran tutkimuksia. Siellä ylittyneemmän TXIV-kemikaalipäästöjen raja-arvot. Ja sille asialle jonkun verran jotain tehtiinkin, mutta mulla on jäänyt saamatta nekin tulokset, että mitä sillä tarkalleen jotain tehtiin. Ja onko tehty jälkeenpäin mitään seurantaa, että oireilla on siellä edelleen. Mulla on katulistossa aiheessa ihan loputtoman paljon, mutta mä oon sitten vielä omaa alueesta tuo, miten tuota koulua on tutkittu. Miten yleensäkin Kuusamossa tutkitaan, miten ne tutkimukset aina painottuu niihin sisäilman näytteisiin, joista todettiin jo, että ne harvoin on hyödyllisiä. Tosi monessa kohteessa on tehty niin, että on otettu sisäilmasta näytteitä, ja sitten niiltä on osoitettu, että ei ole mitään vikaa, tai ei ole merkittävää vikaa, ja sitten on sysätty sairastavien niskoille, että te oireilette liian herkästä. Täällä käytiin jo läpi sekin seikka. Professori tosi hienosti otti esille, että ei johdu mistään yleistyneestä herkkyydestä nämä sisäilmasairastelut. Ei voida syyttää vaan potilaita siitä, että kun nyt sairastatte. Minulla piti olla tässä joku oikein hieno ja kokoava lopetus, mutta tätä asiaa tuntuu olevan niin hirveästi, että en tiedä miten tämä viisaammin edes kokoaisi. Mutta kyllä siitä täytyy lähteä, että ongelma pitää pystyä tunnustamaan. Se pitää pystyä tunnustamaan, kun on tehty virheitä. Se on reilua niitä oppilaita kohtaan. Se on reilua myös vanhempia kohtaan. Pitää pystyä tunnustamaan kaikki ikävät tosiasiat. Myös se, että ei ole rahaa korjataan rakentaa uutta. Jos ei ole rahaa, pitää pystyä sanomaan, että meillä on ongelmia ja meillä ei ole rahaa korjata niitä kunnolla. Kyllähän sitäkin sanottiin uudesta koulualoitteesta, että ei ole rahaa rakentaa koulua. Ei sitä niinkään mietitty, että tarvitaanko sitä sinne terveellisyyden takia. Kyllä se meni suoraan siihen, että ei ole rahaa. Samoin homekuolesta sanottiin, että ei ole rahaa. Kyllä ne pitää pystyä ikävä tosiasia tunnustamaan. Ja sitten kun on tunnustettu, niin sitten ruvetaan yhdessä korjaamaan. Jos se tunnusteta, niin sitten tulee riitelyä. Kiitos. Herra Hannu Koussu, yhdyskuntatekniikan lautakunnan puheenjohtaja. Miltä tämä äskeinen kuulosti? Niin kauan kuin lautakunta on ollut tietoinen näistä ongelmista ja muista, niin me on melkein joka lautakunnan kokouksessa, kokouksen eläkkeen, pykäläasioiden eläkkeen vaadittu kiinteistöpäälliköltä raportti, mitä on uudestaan mitattu, mitä on löytynyt, mitä aiotaan tehdä, miten korjata ja niin edelleen. Meille on siitä ihan selkeästi ja meidän näkökulmasta ammattitaitoisesti kerrottu jatkuvasti.
Ja lautakunta on aina kuulleen raportin jälkeen ihan yksimielisesti ollut sitä mieltä, että parhaamme tehdään ja yritetään korjata ja yritetään löytää. Ja kun löydetään, niin korjataan. Ja 60 000 me nyt antiin lisää sitten niin kuin näihin tutkimuksiin vuositasolla entisen päälle. Ja päätettiin, että teetetään näitä tarkempia kuntotutkimuksia kouluista nyt ensiksi, jonka jälkeen lähdetään muihin kohderyhmiin. Ja nyt kun saatiin se Nilon Kankaan koulu kuntotutkimusraportti, saatiin ensimmäisenä ja siellähän oli löytyy kaikenlaista joka rakenteesta, niin sovittiin semmoinen marssijärjestys, että nyt kun niistä muutamasta koulusta tulee lisää näitä tuloksia, niin taas yhdyskuntatekniikan lautakunta ja kasilautakunta pitää tämmöisen yhteisen palaverin. Ja kasilautakunta alkaa puolestaan selvittämään nyt sitten, katsotaan taas, en tiedä onko muutama vuoteen tehty, mutta tehdään tämmöinen koulu, mikä se on, kouluverkko. Analyysi, eli paljonko on oppilaita nyt, paljonko niitä on muutaman vuoden päästä, paljonko 10 vuoden päästä. Ja sen jälkeen sitten katsotaan kokonaisuus ja varmaan syksyllä keskustellaan sitten, että mitä korjataan, mitä ei korjata. Ja jos rakennetaan uutta, niin rakennetaanko uutta ja minne ja kuinka iso. Se on todennäköisesti ensi syksyn keskustelu. Mä haluaisin nuo sinun, mitä äsken tuolla niin kuin lähinnä hoidoskuntatekniikan henkilöitä, mistä puhut, että miten asioihin reagoitiin ja muuta, niin jos viittisit laittaa vaikka sähköpostilla hyvin niin kuin lyhyesti, mitä on tapahtunut ja muuta, niin me varmasti keskustellaan siellä näistä. Ja kyllä me tunnussa tiedetään, että on olemassa rakenteita, on olemassa oirehtimia. Mä olen sanonut, että yksikin oirehtiminen on liikaa. Ei saa, meillä pitäisi olla kaikki tilat turvallisia kaikille, niin siellä työskenteleville oppilaille ja kaikille. Mutta ainakin voin sanoa lautakunnan puolesta, että ihan yksimielisesti on aina sanottu, että parhaamme tehdään ja etsitään. Ja nyt on niin kuin hyvä alku sitten vielä lisäksi, tutkitaan, että katsotaan kokonaisuus, katsotaan meidän kaikki, kun mietitään sen jälkeen, että mitä me tehdään. Mutta meillä on ihan täysi tahto siihen lautakunnan puolesta, että asia pannaan. Eli siellä on, Pekka saat ihan kohta, riskikouluja, siis Nilonkankaan alakoulun, mitä muita, yläkoulu, Määttälä, Toranki, Osittain, Poketo. En näe varmaan se vanha puhe on, mutta se punatiilinen vai joko se puhe. Mutta puheenvuoro oli hyvä. Kiitos siitä ja pientä mikrofonin ensin Tuulalle ja sitten Pekalle antakaa se yläpuolelle. Siis Kuntaliittohan on ehdottanut jo vuosia sitten, että kaikissa kouluissa ja päiväkodeissa tehtäisiin näitä oirekyselyjä riippumatta siitä, onko tiedossa ongelmia vai ei. Eli olisi se, niin se kokonaiskuva olisi siellä sisäilmaryhmän tiedossa. Tavallaan niin kuume mittari siitä, että missä voidaan hyvin, missä voidaan huonosti, missä on joku välitilanne, mikä arvo on nousussa. Ja silloin myöskin niin kuin riisutaan tältä koko ongelmatiikalta semmoinen vanhempien hätäys, että nyt kun tulee se sisäilmakysely, että onko meidän lapsen koulussa joku ongelma, vaan että se kuuluu niin kuin normaali kouluterveydenhuollon tai terveydenhuollon ennaltaehkäisevän työn rutiineihin. Kuntaliitto olisi halunnut, että näitä tehdään joka vuosi. Mä itse ehdotin, että tehtäisiin joka kolmas vuosi silloin, kun tehdään näitä koulurakennusten riskinarviointi- ja tarkastuskäyntejä, niin aina samassa ryhmissä, jolloin on sitten tieto siitä rakennuksen kunnosta ja myöskin henkilöstön ja lasten voimista. Ja se lisäkustannus, mikä tämmöisistä kyselyistä aiheutuu, on minimaalinen verrattuna näiden altistusmittausten kustannuksen. Jos siellä on 50 000 tai 60 000 näille näytteille, niin tämän kokoisessa kaupungissa riittää 10 000 siihen, että me tehdään ne
oirekysely toistuvasti. Minä voin neuvoa vaikkapa kunnan omien kouluterveydenhoitajille sen, miten se strukturoitu kysymys lomakkeista tehdään. Jos te haluatte ostaa ne lisenssit näille ohjelmille, niin se on täysin mahdollista. Ja se ei ole mitään rakettitiedettä näiden kyselyjen tekeminen, mutta se pitää olla terveydenhuollon ammattihenkilöiden hallussa. Se pitää olla niin kuin tietosuoja ja tämä, se ei tarvitse olla anonyymisen kyselyn, jos se jää terveydenhuollon ammattilaisen käyttöön se henkilötieto. Päinvastoin ne sairaanot voidaan ohjata jatkotutkimuksiin, kun sieltä ilmenee, että siellä on joku lapsi, jolla on 10 infektiota, korotuletuksia tai kelkkokuumeita toistuvasti, niin semmoinen lapsi pitää voida ohjata jatkotutkimuksiin. Työterveyshuollossa ne pitää ohjata sitten ammattitautin selvittelyyn. Mutta Kuntaliitto on tätä suositellut ja itse lämpimästi kannatan. Voin tehdä siitä myöskin tämmöisen tarjouksen kaupungille, jos sellaista halutaan. Koskien päiväkoteja ja kouluja tämmöisiä on tehty esimerkiksi Kokkolassa, Loviisassa, Naantalissa, Raisiossa ja Akaan kaupungissa nyt viimeksi. Soittakaa sinne ja kysykää, että auttoiko se, rahoittiko se keskustelun, estääkö se niin kuin tätä keskustelun vellomista niin kuin somessa ja ihmisten hätää ja huolta. Mä olen itse sitä mieltä, että se avoin tiedottaminen ja näiden kartoitusten tekeminen on ihan paras keino sen tilanteen rauhoittamiseksi. Ja sitten kyllä vanhemmatkin ymmärtävät sen, että kaikkia ei voi saada heti ja pitää suunnitella, pitää rakentaa huolella, että tulee sitten hyvä lopputulos. Kun puheenjohtaja käytti tuossa puheenvuoroa, niin minäkin nyt samalla tavalla ensimmäisenä varapuheenjohtajana käytän. En kuitenkaan ole aika siinä mielessä, että pääsin tyrmäämään puheenjohtajan ajatuksia. Tämän Ilon koulun, niin mä olen ollut siellä töissä 16. elokuuta vuonna 1976 alkaen ja lukuun ottamatta muutaman kuukauden katkoksia viime ja toissa syksynä olen nyt paraikaakin taas siellä töissä, että se on ainakin tuttu paikka mulle. Ja mä en nyt ollenkaan kuitenkaan puhu siihen tyyliin, että kun mä oon vielä hengissä, niin ongelmaa ei ole, vaan se ongelma on hyvinkin todellinen. Ja siihen nyt minun käsittääkseni on jo pyritty saamaan ainoa keino meillä välitöntä hyötyä, siis ilman mitään korjaustoimenpiteitä voidaan saada, on se, että tuuletetaan ikkunoiden kautta välituntisiin ja oppilaat pääsääntöisesti jätetään ulos. Eli tämä koneellinen ilmastointi kyllä niin voi olla hyvä keksintö, mutta se on myös yksi tapa levittää epäpuhtauksia ympäri taloa ja näin, mitä ilmeisemmin Ilollakin on käynyt. Kysyttiin, että miksei kaikille ole parakeita, niin parakeita alkoi tulla viime lokakuussa ja nyt siellä on 5 parakkiluokkaa. Yksi tuli just ihan hiljattain, että kyllä tätä parakkihommaa on melko lailla yritetty edistää, mutta kukaan monta niitä pitäisi olla, että sinne koko koulun mahtuisi. On myös todettava, että näistä ongelmista ilmeisesti suurimman osan pitää olla semmoisia, että ne on ollut olemassa siellä hyvin pitkän aikaa. Eli kun siellä on näitä kivihiilitervajakeita, niin ne todennäköisesti on peräisin sen rakennuksen tekemisen ajoilta 1950-luvun jälkipuolelta. Eli ongelma ei ole uusi, mutta tietysti aina ajoittain löytyy sitten henkilöitä, joilla se aiheuttaa oireita, ei ne kuviteltuja ole. Mitä tulee tuohon kyselyyn, niin siinä ilmeisesti nyt on pyydetty ilmoittautua niitä oppilaita, joilla on oireita, mutta ei ole käsketty ilmoittaa, jos ei ole oireita. Mä en tiedä, oliko se nyt sitten virhe. Mulla ei ole mitään tekemistä kyllä kyselyn kanssa, mutta se on kuitenkin normaali tapa pyytää ilmoittautumaan niitä, joilla on oireita. Mutta ei tietysti 6% nyt ihan vähän ole, että kyllä asiassa parantamisen vuoroa on. Ei tässä nyt ehkä kuitenkaan kannata hirveästi syyllisiä etsiä. Mulla on sellainen käsitys kuitenkin, että Kuusamossa ei ole yhtään puoluetta eikä yhtään virkahenkilöä, jonka tavoitteena on kelvoton sisäilma. Eli kyllä kaikki tahot yrittää siihen ratkaisua löytää, mutta tämä kyllä on aika pelottava mittasuhteeltaan tämä probleemi. Ilon koulu ei ole ainoa, ja
kun täällä pyydettiin reilusti sanomaan, jos rahaa ei ole, niin aika pahalta näyttää, että jos kaikki rakennukset pitäisi esimerkiksi uudelleen rakentaa, niin kyllä ne rahat loppuis. On todella paha probleemi ja niin kuin tuo puheenjohtajakin hyvin tietää ja minä tiedän, niin uusi rakennus ei ole aina ratkaisu, sillä ongelmia löytyy ihan uusista ja jopa tekeillä olevista rakennuksista. Niin aina osataan myöhliä. Ne on vietävän vaikeita hommia ja se välttää esimerkiksi kosteusvauriot kokonaan. Siinä ei saa tulla minkäänlaisia virheitä sitten, eikä sitä hommaa oikein hallita vieläkään 100-prosenttisesti. Eli niinkin voi käydä, että tehdään uusi koulu ja sielläkin on pulmia. Mutta siinä on lähdetty korjausten linjoille ja se asia, siis mikrobien osalta mä oon ymmärtänyt, ainakin kun mä oon niitä tuloksia katsonut, niin Milon ongelma on se, että siellä on sädesieniä ja muutakin mikrobeja ikkunoiden ympärillä ja koska koneellinen ilmastointi aiheuttaa jatkuvan alipaineen, niin ilma virtaa ulkoa päin sisään ja ajaa niitä sinne sisään päin, niin tämä nyt ainakin pitäisi olla korjaustoimilla estettävissä niin, että ne mikrobipitoiset massat poistetaan ja myös se ilmastointi vaikuttaa semmoiseksi, että alipaineongelmaa ei ole. Kiitos Pekka ja Mika Blöit, Tuija Vantta ja Turkus. Joo. Kiitos. Kiitos. Kestää hetken. Kiitos puheenjohtaja. Tosiaan Mika Blöit. Ensinnäkin huolestuttu oli tuossa vanhempien puheenvuorossa monta asiaa. Tietenkin yksi konkreettinen tuli ensimmäisenä, että tosiaan, että jos ei kaavake ei ollutkaan todella vieläkään tänä päivänä netissä, vaikka se oli ymmärtääkseni oli lautakunnan yksimielinen eduskuntatekniikan päätös, että se olisi niin todellakin pikaisesti korjattavissa ja kysymys herättä, miten se ei ole siellä. Ja toni, ikävää on kuulla, että jos vanhemmat on joutunut kokemaan kaupungin luottamushenkilö kautta virkamiehiltä, jos on tämmöistä vähättelyä tai niin ehkä jopa harhaan johtamista siinä prosessissa, että toivottavasti se muuttuu se kulttuuri. Mutta sitten kaupunginhallituksen jäsenenä niin on ollut pari kertaa vierailemassa kaupunginhallituksen jäsenenä ja sitten tuoden lautakunnan kasvatuksen ja sivistyslautakunnan puolelta niin tämmöisessä Nilon koululla ja niissä käyneissä niin on huomannut sen, että siellä on paikalla koulupuolista rehtori, mutta ei henkilöstöedustaja, mitä me ollaan toivottu varsinkin siihen jälkimmäiseen. Sitten me ollaan toivottu, että olisi, jos on vanhempailtoja, niin me päästäisiin muut luottamushenkilöt sinne paikalle, kuultaisiin vanhempien näkökulmia, että sekin olisi ollut ihan hyvä tapa. Mutta näissä parilla kerralla, kun on käynyt siellä, niin varsinkin tässä kaupungin filmipätkässä niin ei käsity sitä alakoulun tilannetta. Ja alakoulutahan on henkilöstökysely, jossa käytännössä 8% 30 työntekijästä, niin onko 27-28 oirehtii, monet oirehtii monella eri tavalla viime keväänä henkilöstön oma tekemä kysely. Ja sitten nyt kun viimeksi käytiin siellä, ja kysyttiin tästä alakoulun tilanteesta, niin tuli alakoulun puolen rehtorilta, että Korvinen ehkä oirehtii. Ja sitten me kierrettiin siellä, käytiin siellä yläkerrassa katsomassa Nilon yläkoulun puolella niitä remonttitiloja ja huomattiin, että siellä tosiaan oli vähän ehkä kerroksen välillä asunut olla jotain sulkuja niiden pölyjen estämiseksi, mutta sitten kun tultiin sinne alakoulun puolelle, me jäätiin vähän ryhmästä jälkeen ihan vahingossa. Ja siellä törmättiin sitten käytävällä parin henkilökunnan edustajia ja kysyttiin sitten, että onko tosi, että teillä vaan koordinaa enää oirehtii täällä alakoulun puolella. Niin ne henkilökunnan edustajat sanoivat, että ei kyllä se melkein 8% varmaan oirehtii täällä edelleen. Mutta he ovat niin turhautuneita siihen prosessiin, että vastahan me keväällä jätti sen henkilöstökyselyn ja tuntui, että asiat ei etene. Että kyllä sitä niin kuin vähän valitettavasti vähättelyä tapahtuu. Me ollaan itse huomattu, että sitä todella tapahtuu, sitä vähättelyä siitä kulttuurista, että tässä päästä eroon. Ja siinä olen samaa mieltä lautakunnan puheenjohtaja Poussun kanssa, että
varmasti meidän kokonaisarvio tarvitaan alakouluun ja sen tässä vielä mitä ei ole keskusteltu, niin sen lisäsiivenkin osalta. Miika kuultiin täällä, kun kaupunginhallitus vieraili, että siellä lisäsiivessä, niin siellähän on opiskelua ja opettajia. Ja se on jo ajat sitten saanut purkutuomia. Ja sitten kun kysyttiin, että onko se tehty mittauksia, niin sanottiin, että ei ole mitattu mitään, kun se on jo saanut purkutuomia. Ja siellä on edellinen opiskelu, että meidän käytännössä päättäjinä pitäisi tehdä ainakin näiden lisäsiivien osalta ja sen alakoulun osalta kokonaisarvio, kannattaako niitä korjata vai pitääkö purkaa. Ja sitten kun otetaan huomioon tämä kouluverkkotarkastelu, kun samaan aikaan keskustelu, että mitä jollekin kyläkoululle on tapahtumassa, niin ei ainakaan tässä vaiheessa niitä kyläkoulujen oppilaita siirretä sinne Nilon alakoululle, jos se Nilon alakoulu on niin huomioissa kunnossa, niin kuin täällä lautakunnankin puheenjohtaja kertoo näistä uusista mittaustuloksista. Eli kyllä nämä asiat pitää ottaa huomioon siinä, ennen kuin niitä kyläkouluja lakkautettaisiin tai tuodaan uusia oppilaita. Ja meidän pitäisi aidosti tehdä, niin kuin professori Putus täällä hienosti, niin Nilon yläkoulun osalta olisi pitänyt tehdä se kokonaisarvio, mutta meidän pitää tehdä näiden alakoulujen osalta myös se kokonaisarvio kuntokunnosta ennen kuin aletaan niihin ratkaisuihin. Ja ne pitäisi aidosti keskustella nämä asiat ja selkeästi. No niin, kiitoksia. Itsekin saman lautakunnan jäsenenä Hannu tuossa toi jo paljon niitä esille asioita, että kyllä tietoa olemme joka kerta vaatineet ja saaneet sitä myös. Mutta sitten lisäyksenä siihen vielä, että Kirkkokedon koululla toinen toista Eskarin puolen siivessä on tehty jotakin mittauksia, aukastu, puhkastu lattiaa ja niitä tuloksia en ole vielä kysynyt, eikä niitä varmaan vielä ole saanutkaan. Mutta koulun puolelle ei ole vielä tehty mitään siinä vaiheessa. Tai on kyllä ottaa, kun siinä samassa siivessä meidän omakin luokka on, missä työskentelin ja oireita saan päivittäin. Kiitoksia. Tuula, ole hyvä. Niin tästä palaan tähän, että kun on vanhat rakenteet ja ne on siellä ne kreosoitit ja muut ehkä aina olleet, niin se, että miksi se muodostuu yhtäkkiä ongelmaksi, niin se voi johtua juuri näistä toimenpiteistä, mitä on tehty aikaisemmin. Esimerkiksi tämä koneellisen ilmanvaihdon rakentaminen vanhaan rakennukseen, niin siellä tehdään läpivientejä ja me kajotaan rakenteisiin, joihin ei ole kajottu aikaisemmin. Siellä on ollut ehkä ikkunatuuletus käytössä menneinä vuosikymmeninä. Toinen on sitten tämä hissi. Ja näitä olen nähnyt nyt aika monta rakennusta, niitä on valtion virastoissa myöskin, että vanhaan 40-luvun tai 50-luvun rakennukseen laaditaan näitä hissiä, jossa on se itse hissikuilun alaosa menee aika syvälle sinne maaperään ja sitten siinä on avoin ilmatila ylös asti ja kun se hissi liikkuu alas ja ylös, niin se pumppaa myöskin alhaalta ylöspäin niitä epäpuhtauksia ja sitä ilmaa sinne hissikuilun alapuolisiin tiloihin, niitä ei koskaan päästä puhdistamaan. Sinne voi tulla roskia ja tavaraa, joka sinne maatuu sitten. Ja aika, niin kuin mitä itse olen kuristellut sinne sitten, niin on hyvin likaisia nämä hissikuilut sitten ajan saatossa. Et se ei ole niin kuin uudessakaan rakennuksessa mikään puhdas paikka, mutta varsinkin vanhan rakennuksen jälkeenpäin tehtynä, niin se on yksi hyvin tehokas. Siinä on myös tämmöinen hormivaikutus sitten, että vaikka se hissi seisoo, niin siinä on avoin hormi sitten alhaalta ylös asti. Jos siellä alhaalla on maaperän mikrobeja tai muita epäpuhtauksia, niin se siitä hyvin tehokkaasti sitten leviää sinne kerroksiin. Hyvä, Teemu. Eli olen Kukkosen Tiina-Maria ja olen Nilon koulun opettaja, Parakissa työskentelevä ja olisin kysynyt, osaanko joku vastata, että mikä toimiala kaupungissa tekee päätöksen tämän oirekyselyn toteuttamisesta. Ja toinen kysymys, en tiedä, mitä ketään mukaan osaa vastata, niin onko siellä koulun tiloissa työskentely ja opiskelu turvallista näille, jotka siellä joutuvat olemaan. Terveystarkastajan mielestä on. Ja löytin Mikalle, että vähättelyä todellakin esiintyy ja mäkin olen 2 vuotta ajatellut, että
että minun oireet on tämmöisiä psykosomaattisia ja minulla on siitä kyllä sanottu ihan eräs kaupungin virkamies, että voisiko olla kyse tällaisesta. Ja jos luottamushenkilöt eivät saa tietoa, mitä haluaisivat, niin antaisin ohjeen luottamusmiehille, että ottakaa ne ohjeet käsinne virkamiehiltä. Hyvä, haluatko joku vastata näihin Tiinan kysymyksiin? Okei. Mika lyhyesti ja sen jälkeen Karjalaisen Helenalla on mikrofoni sinne edessä. Siis virallisesti terveystarkastajat ja ympäristöterveystarkastajat ovat niin kuin yhdyskuntatekniikan toimialalla ja sitten yhdyskuntatekniikan toimialajohtaja ja lautakunta on vastuussa, mutta sitten tietenkin terve ympäristö kuuluu myös kasvatus- ja sivistyslautakunnalle. Ja sitten taas kaupunginhallituksen allahan virallisesti on tämä sisäilmatyöryhmä, vaikkakaan täytyy myöntää, että kaupunginhallitukselle se ei ole kyllä mitenkään raportoinut hallituskaudella, eikä nytkin sitä on yritetty kysellä. Ja monesti siellä on kuullut vaan, että tämä kuuluu yhdyskuntatekniikalle. Minä olen jopa kuullut kasvatus- ja sivistyslautakunnassa, että nämä asiat ei kuulu kasvatus- ja sivistyslautakunnalle. Ja siellä on oltu hieman niin kuin sellaisesta eri mieltä, että kyllä tämä kuuluu tälle lautakunnalle, että se on koululaisten terve kouluympäristö kuuluu lautakunnalle. Ja kyllä tässä niin varmasti näillä kaikilla kolmella organisaatioilla, kasvatus- ja sivistyslautakunnalla ja yhdyskuntatekniikalautakunnalla ja kaupunginhallituksella on petrettävää paljon itse asiassa ja ennen kaikkea, niin kuin, että vähättelykulttuuri loppuu ja aidosti käsittelemme niitä ongelmia ja sitten teemme ne kokonaisarviot niistä ratkaisuista, mitkä tarvitaan, niin ne täytyy tehdä. Että, mutta kyllä kaupunginhallitus joutuu poliittista vastuuta kantamaan siitä, että jos sisäilmatyöryhmä ei toimi oikein, että periaatteessa se on sen kaupunginhallituksen nimittämä. Mutta virallisesti koko ajan käsitellään, että se kuuluu yhdyskuntatekniikan lautakunnan toimialan ja toimialan johdon päätettäviin asioihin ja lautakunnan asioihin. Se on niin virallinen materia, mutta poliittisesti se on nimitetty kyllä jossakin vaiheessa niin kaupungin hallituksen toimesta. Vai haluatko lisätä Boussu tähän asiaan? Joo. Jos vertaa tilannetta vähän noihin muihin kuntiin ja kaupunkeihin, niin Loviisan kaupungissa sivistystoimenjohtaja on tilannut kaikki oirekyselyt. Kokkolan kaupungissa se on työsuojelupäällikkö. Ja Raisiossa se oli terveystarkastaja. Et se on ihan, niin kuin minulle se on ihan yhdentekevää, että miten se työnjako siellä kunnassa sovitaan ja hoidetaan. Sisäilmaryhmällä ei ole mitään säädöskokoelmiin liittyvää virallista tämmöistä mandaattia. Se on enemmän niin kuin keskustelu- ja tiedonvaihtamispaikka. Sisäilmaryhmällä ei ole niin kuin kunnallishallinnossa minkäänlaista virallista asemaa tai vastuuta. Että se on aina vastuu virkamiehille. Ja kouluterveydenhuollon ongelma on se, että ennaltaehkäisevä kouluterveydenhuolto ja sairaanhoito kulkee terveydenhuollon koululla eri henkilöiden vastuulla. Eli se koululääkäri ei tapaa sairasta lasta vastaanotolla. Eli noin kun ajatellaan järjestelmän kehittämisen kannalta, niin olisi hirmuisen hyvä, jos Suomessa kouluterveydenhuoltoon otettaisiin työterveyshuollon toimintamalli, että sama lääkäri vastaa sekä ennaltaehkäisevästä työstä että sairaanhoidosta tuntien sen työyhteisön tai sen koulun päiväkotiympäristön lasten ja aikuisten terveydentilan sekä ennaltaehkäisevältä puolelta että sairaanhoidosta. Tällainen kokenut työterveyslääkäri, joka tuntee kohteensa, niin se niin kuin aika herkästi pystyy sitten halutessaan siihen puuttumaan. Lasten puolelta tämä puuttuu kokonaan, tämmöinen yli hallintorajojen tapahtuva keskustelu. Työterveyshuolto ei ota kantaa lasten terveyteen eikä tee riskinarvioita myöskään koskien lasten terveellisyyttä. Terveystarkastajien viran puolesta kuuluu, mutta heille taas ei ole lääketieteellistä koulutusta. Eli tässä on niin kuin lasten asiat on kyllä niin kuin huitastu tuntijoille pesuveden mukana. Lasten asiaa ei ole terveydenhuollon ennaltaehkäisevässä ja sairaanhoidon puolella otettu kovin huolella tarkasteluun. Ja en näe sote-uudistuksessa minkäänlaista valonpilkahdusta, että sitä asiaa paremmin hoidettaisiin. Ruotsissa ympäristölääketieteen ja ympäristöterveydenhuolto on ihan erilaisessa asemassa kuin meillä. Sieltä pitäisi nyt vähän
mallia ottaa. Ja ei ole mitään estettä, ettei yksittäisissä kaupungeissa ja kunnissa tehdä asioita toisin ja paremmin. Sen takia on tämä sadakuntahanke siihen paremmin tekemiseen, niin annetaan malleja ja toimintaympäristö eri paikoissa. Se on vähän erilainen. On erilainen asia olla Vantaalla puhumassa tästä, kun on 68 koulua ja 144 päivää. Iso kaupunki, isot ongelmat. Täällä niin kuin minä näen tätä yhteisen tekemisen halua ja tuota, yhteistä tahtotilaa tehdä vaikeasta tilanteesta kuitenkin mennään kohti paremmin. Kuuluuko? No niin. Joo, kiitos. Tässä kun tosiaan tuosta rahasta keskusteltiin, niin itse tuossa rupesin kanssa miettimään sitä, että korjauksiin ja näihin tutkimuksiin on mennyt jo huomattava summa rahaa. Esimerkiksi Nilon koulun osalta niin varmaan mennään jo miljoonissa tällä hetkellä. Että tuota, niin kuinka paljon sitten on niin varaa näihin tutkimuksiin ja korjauksiin niin laittaa sitä rahaa, että nyt ja tulevaisuudessa, että tuota, ennen kuin ruvetaan vakavasti niin kuin miettimään esimerkiksi tätä uuden koulun rakentamista, mistä on nyt kanssa keskusteltu. Ja sitten toiseksi, niin tuota, minusta on kyllä hirveän surullista, että olen näin ymmärtänyt, että sisäilmatyöryhmälle on kutsut laitettu, mutta sieltä ei nyt tällä hetkellä ole ketään paikan päällä. Että minusta olisi kyllä ollut ihan asiallista ja rakentavaa, että hekin olisi ollut täällä keskustelemassa näistä asioista ja vastaamassa ihmisten kysymyksiin. Kiitos. Mä kerron siitä, mitä mä itse olen kokenut täällä. Esimerkiksi sisätyö tämän ryhmän lääkäri. Minulle, että vaihda työkohdetta, kun oireilet. Mä sanoin, että no minne minä menen täällä töihin, kun mä oireilen joka paikassa. Minä olin silloin Porkkatorman palvelutalossa. Mä olin siellä töissä, että mä käytin silmätikkoja, astmasuihketta, nenäsuihketta, allergialääkettä, että minä pystyin käymään töissä. Vähän väliä tuli keuhkoputken tulehduksia. Tällä hetkellä mä työskentelen kotitoimistossa, kun olen pääluottamusmiehenä. Käyn täällä Nilon yläasteella, pystyn siellä olemaan puoli tuntia, jolloin mun pitää sanoa meidän siivoille, että anteeksi, mutta mun on pakko poistua, kun mä en pysty enää hengittämään. Että jatketaanko keskustelua ulkona vai soittelenko teille. Sama on Torangin koululla, saan oireita. Mun lapset on tällä hetkellä Tolpaniemen koulussa ja sanotaan näin, että he eivät oireile. Mutta he ovat olleet Porkkatorven päiväkodissa, molemmat oireili. Talossa revittiin yksi seinä auki, kun tuota korvalääkäriltä tuli pyyntö, että pitää tehdä sisäilmatutkimusta. Tiedettiin, että siellä on ongelma. Ja tällä hetkellä lapset tulevat sitten siirtymään Nilolle. Tyttö on sairastunut Tolpaniemen eskarissa tosi pahasti. Meillä oli jatkuva migreeni eskalääkitys, että hän pystyy käymään eskariin. Mä olen tosi huolissani. Mun lapsi on vielä diabeetikko, poika on refluksitautia sairastava, heillä on allergioita. Niin mikä meidän tulevaisuus on täällä? Äiti sairastaa ja lapset sairastaa. Isä on saanut sitten työn kautta itsellensä astman, että hyvin on terve perhe. Et mä sanon, että mä toivon, että täällä oikeasti tehdään näiden asioiden eteen. Et nämä on murto-osa, mitä teillä on tiedossa, kun mä oon nyt kuullut, että myös Tolpaniemen koululla on jonkin asteista vesivahinko ollut, jota ei varmaan ole sitäkään korjattu. Mut kiitos. Toivon, että huolehditaan näistä asioista ja suunnitellaan sitä tulevaisuutta. Siellä oli seuraava puheenvuoro. Hei, mä olen Lehtisen Katja ja Tiina-Maria kanssa samassa tilanteessa. Eli olen evakossa ja oireet on alkanut jo Torangissa, jossa olen mennyt evakkoon ja josta piti evakkopaikasta mennä evakkoon ja eikä koskaan Nilon koulussa kunnolla pystynyt olemaan. Eikä pysty olemaan parakeissakaan. Ja siihen se minun asia sitten liittyykin, eli saisiko sitä rahoitusta niihin materiaaleihin, ettei niitä vanhoja vietä sinne.
ettei nyt sitten saastuttaisi niitä uusia hyviä, todellakaan onnistuneesti remontoituja tiloja. Joo, siis minä olen itse sisäilmasairas ja mun lähtökohdat on myös kouluista ja sairastu työpaikoista. Viimeinen niitti oli meidän hometalo ja meidän lapset sairastu siinä yhteydessä ja heillä ei ole tulevaisuutta tällä hetkellä ollenkaan Kuusamon päiväkodeissa eikä myöskään kouluissa. Tässä on muutama vuosi nyt aikaa tehdä niitä päätöksiä, että ollaanko me jäämässä tänne vai ei. Tosiaan mehän ollaan omeen pakolaiset, että meillä ei oikeasti kotia edes ole. Onhan evakossa. Sitten semmoista, että meillä on myös semmoinen ihmetyttänyt, että minkä takia selvästi työryhmässä ei ole vanhempien edustusta, joka yleensä pitäisi olla. Sitten edelleen sitä oirekartoista se pitäisi teettää ja toivottavasti teettää ja tulla on erittäin hyviä neuvoja antamaan, miten sen saisi tehtyä. Se on oikeasti pieni raha verrattuna siihen, kun verrataan, että lähtee lapsilta oikeasti terveys ja tulevaisuus, kun ei ole sitä sosiaalista tukea ja sitä rahaa, et saa enää. Tai minustakaan ei ole enää luultavasti minnekään töihin. Sitten Milon koulutahan on, mä lasken, että sieltä on otettu 16 VOG-näytettä, 18 BLEG-näytettä, jotka mittaa periaatteessa aivan samaa asiaa, mutta toiset on niin kuin materiaalin pinnasta ja toinen on ilmasta. Sitten kun verrataan tämä siihen, että sitä on otettu 5 rakennusmateriaalinäytettä, niin on nyt aika posketonta. Ei sillä nyt niin kuin, mun mielestä, ei sillä selviä, että mitä siellä on ongelmia. Ei se oikeasti tässä kunnollinen tutkimus tehdä, ennen kuin siellä on alettu edes tekemään niitä remontteja, mitä siellä tehdään nyttenkin. Se on hyvä, että nyt on Ilonkankaan koulut tehty se tutkimus, ja mä toivon, että oikeasti tehdään sitten ratkaisu siihen, että oppilaat pääsee ja opettaa pois sieltä, ja sinne tulisi niitä parakkeja myös heille, vaikka se on pitkässä kuussa voi olla sekin asia, mutta oikeasti otettaisiin tosissaan. Sitten tuosta sädesienestä sen verran, että mulla on ainakin semmoinen käsitys, että se kyllä yhtä lailla elää myös betonissa. Että se ei kyllä ole niinkö semmoinen, kun sitäkin on kuullut, että no eihän se nyt missään betonissa sädesieni elää. Että ei se niinku sieltä tuu minnekään sun muuta. Niin jos niinku kattoo, niin tuli sanoa, että ei kovin hyvässä kunnossa ollut ulkokuori siinä koulussa sun muuta. Niin se, mun on pikku veikkaus, että sielläkin on se ongelma. Ja jos siellä on vielä se villa välissä. Mutta kun ei ole sitä kuntotutkimusta tehty ainakaan, mä en ole saanut niitä papereita. Ei ilmenny siitä niistä tiedoista, miten olen saanut, onko siellä tiili, ilmarakotiili vai onko siellä tiili, villatiili. Monesti näissä 50-luvun rakennuksissa niin on siellä välissä ilmarako ilman muoveja ja lämmön lisälämmin eristeitä. Et se ei ole niin kuin nämä K-arvot eivät ole kauhean hyviä, mutta se voi olla mikrobiasioiden kannalta parempi. Ja tosiaan kyllä se edessiini betonilla kasvaa siinä kuin muillakin materiaaleilla hitaammin, mutta niistä tulee usein sitten myrkyllisempiä kuin puutavaralla. Kuntaliitto on jälleen viittaan tässä. Juhani Pirinen on ehdottanut näitä siirtokelpoisia kouluja tai siirtokelpoisia rakennuksia, joita voidaan niin kuin muuntaa eri käyttötarkoitukseen. Eli tämmöinen viivalekoulu tai paviljonkin rakennus, niin kuin niitä hienosti kutsutaan nykyisin, niin se voi olla esimerkiksi kyläkoulun väestötila tai se voi olla kasvavan asuntoalueen päiväkotirakennuksena, sitten väestörakenne taas vähän muuttuu, voi olla siirryttävä koulurakennus jossain toisessa paikassa toisella kylällä ja sitten loppuviimeksi, jos lasten määrä vähenee kaupungissa merkittävästi, niin sitten vanhusten tämmöisenä palvelutalona tai hoitolaitoksena, niin myöskin näitä siirtokelpoisia rakennuksia voidaan käyttää. Ja tämä on niin iso ja elinvoimainen kaupunki, että en usko sellaiseen kehitykseen, mutta Pirinen on jopa sanonut, että ehkä näissä vähenevien väestöjen kunnissa ja kaupungeissa ei kannattaisi niin kuin pysyviä koulurakennuksia edes rakentaa, vaan että sitten periaatteella viimeinen sammuttaa valot sitten ja vanhukset jäävät hieromaan toistensa hartioita sitten sinne
keskenänsä. Mutta tämä on niin kuin, kun nyt tätä isänmaata olen kiertänyt niin kuin Haimasta Utsioille ja Mustasaaresta Kesälahdelle ristiin rasti, niin näen tämän paikkakunnan elinvoimaisena ja vauraana monen muun Suomen kuntaan verrattuna. Ja teillä on niin kuin hyvät mahdollisuudet myöskin elinkeinotoimintaan, turismiin ja muuhun hyvään pöhinään täällä sekä kesällä että talvella. Että tämä ei ole mikään niin kuin tämmöinen kuristuva paikkakunta. Jos herra Putin pysyy osuissaan tuolla itärajan takana, niin täällä on oikein hyvät tulevaisuuden näkymät. Mutta tosiaan ne luovia ratkaisuja, sitten se lapsi, joka on jo päiväkodissa tai kodissaan sairastunut jo hyvinkin herkistyneeseen taudin vaiheeseen, niin pitäisi olla tämmöisiä yksilöllisiä ratkaisuja. Puhdas tila ja voidaan käyttää etäopetusta, ei tarkoita kotikoulua, vaan sitä, että se sairastunut opettaja opettaa sitä sairastunutta lasta tämmöisessä erityistilassa ja on sitten ehkä videoyhteyden päästä johonkin niin kuin toiseen opetustilaan, jossa tämä lapsi ei voi terveydensä takia olla. Ja myös näistä seurantakyselyistä niin tiedän, että lasten toipumispotentiaali on aivan mahdottoman hyvä ja ihan optimistinen. Että sitten aikuisen toipumisen tie voi olla pidempi, se on 2 vuotta tai 5 vuotta, mutta lapset toipuvat hyvin ja normaalisti ja voivat saavuttaa täysin perheen aikuisuuden. Että siinä on meillä tämmöinen toivon valo kuitenkin näkyvissä. Siitä on jo tutkimustieto. No niin, olen Meri Posio ja olen ollut 30 vuotta täällä eri kouluissa Kuusamon kaupungissa. Ja olen semmoiseen asiaan sitten törmännyt, että kun tulee joku vesivuoto esimerkiksi koulussa ja sitten siitä ilmoitellaan tekniselle puolelle, niin kiirettä ei ole ainakaan aiempina vuosina, silloin kun minä olin töissä, niin ei pidetty. Että onkohan mun asia korjautunut? Tiedätkö sinä? En tiedä, vaan toivon. Joo, ja sitten kun niitä läntejä tulee sinne, totta kai sinne tulee rakenteisiin läntejä, koska ne saa sillä vuotaa ennen kuin tullaan korjaamaan. Sitten ne saatetaan, tai silloin kun minä olin töissä, ne saatettiin sulkea, mutta niille kastuneille materiaaleille ei tehty mitään. Ja kun minä sitten kysyin tai tiedustelin, että mikä se tuo läntti on tuolla, niin minulle vastattiin, siitä nyt on yli 10 vuotta aikaa, ja sanottiin, että voi, tuo on jo niin vanha, että tuo on hoitanut itse itsensä. Ja minä en kyllä ymmärrä, miten ne hoitaa itse itsensä. Ja sitten on toinen asia, että monella näissä kiinteistöissä niin tulee vesikellari. Että mitä tuulamutus niille pitäisi sitten tehdä, kun keväisin tulee vesikellari ja sitten se sieltä häviää omia aikojaan, kun kesä etenee. Ja monessa kiinteistössä olen törmännyt. Jos tulee vesi kellariin, niin se kertoo siitä, että sieltä puuttuu salaojat ja nämä kosteuseristykset patolemmat eivät ole kunnossa. Jos on vanha rakennus, niin siihen on ymmärrettäviä syitä, mutta uudessa rakennuksessa niin se on tosi huolestuttavaa. Se riippuu miten se siitä rakenteesta, että onko ne ylipäätään edes teoriassa, että pitää betonista tulee läpi ja sitten tulee ajan saada sinne halkeamien rakosiemistä. Ja missä maaperän vettä tai suotavettä tulee, niin siellä tulee niiden mukana myöskin maaperän mikrobit, ja siihen jäämme. Ne on ihan niitä samoja kosteusvaatimuksia. Niin, Hannu Koussula oli todella hyvä puheenvuoro. Kiitos siitä. Ja haluaisin sitä vielä vähän palata ja jatkaa, että tämä on tosi hyvä juttu, että niitä kouluja mietitään nyt ja kartoitetaan ja katsotaan läpi, että mitä säästetään, korjataan, puretaan, rakennetaan. Mutta mä haluaisin silti kiinnittää huomioon siihen, että meillä on ihan akuuttina ongelmana Ilon koululla tilanne, että siellä on oppilaita, jotka jää koko ajan opetuksesta jälkeen. Ihan vaan sen takia, että ei ole tilaa, missä opettaa. Ja oppilaita, joilla on pienryhmäopetukseen opetus järjestetty periaatteessa, mutta käytännössä ei, koska pienryhmäopetus on siellä sisäilmaltaan huonoissa tiloissa, niin sitten sairaslapsi ei pääse pienryhmäopetukseen pelkästään sen takia. Että näihin olisi kauhean hyvä, kun ihan oikeasti nopeasti ruvettaisiin keksimään ratkaisuja, vaikka sitten näitä tämmöisiä
ratkaisuja, mistä tuossa mainittiin, että sairausopettaja opettaa eri tiloissa kaikkia niitä sairastuneita lapsia. Ettei tulisi sinne tiloihin edes tätä kulkua, mikä nyt näiden parakkien osalta on, että sairaat ja terveiden tilojen välillä väki kulkee. Ja ne, jotka on eniten sairastunut, niin saa oireita jo siitä, että sieltä kulkee sieltä koulun puolelta niitä sairastuttavia tekijöitä sinne parakkeihin. Että mä toivoisin näiden oppilaiden takia, että mahdollisimman äkkiä lähdettäisiin siihen, että pystyttäisiin tekemään joku erillinen tila, kokonaan erillinen tila näille pahille sairastuneille myös opettajille, että siellä ei olisi minkäänlaista kulkua edes taas. Ja että loppuisi tämmöinen se koulutyön hidastuminen näiden sisäilmaongelmien takia. Sini Aittokummulle vielä tuohon äskeiseen, että tosiaan aineenopettajajärjestelmä yläkoulussa niin ei ole mitenkään mahdollista, että olisi sellainen tila, missä olisi vaan tai yksi opettaja opettaisi kaikkia tai että sitä liikettä ei tulisi niin kuin sieltä koulun puolelta sen parakkeihin. Että se on niin kuin ihan mahdoton. Ja sitten on huomannut senkin, että niin kuin esimerkiksi minulla on siellä biologian varastossa mun materiaaleja, eli papereita, niin kun mä tuon ne sinne parakkiin, niin ne haisee pahalle. Tai mä vien kotiin, niin ne haisee pahalle, mä vien ne ulos. Että en tiedä, mikä on ratkaisu, mutta hankala aineenopettajajärjestelmässä tehdä tämmöistä ratkaisua. Siellä on mikrofoni siellä. Niin, näitä täytyy ottaa luova mielikuvitus käyttöön, eli Australiassa esimerkiksi niin kun on pitkät etäisyydet ihan lapsia lentomatkojen päässä omasta kotikoulustaan, niin siinähän riittää, että sillä lapsella, sairastuneella lapsella on sinne aineenopettaja luokkaan videoyhteyttä tai esimerkiksi kouluavustaja tai joku muu aikuinen siinä sitten auttamassa. Mutta pahimmissa tapauksissa niin tämmöinen on jouduttu järjestämään, että lapsi on kotikoulussa tai tekee kokonaan etäkoulua. Esimerkiksi sitten etelässä on joitakin näitä niin kuin kokonaan, että lapsi opiskelee kokonaan kotona itsenäisesti vanhemman kanssa ja sitten käy tenttimässä vaan tämmöisessä paikassa, jossa sitten vastaanotetaan se suoritus. Mutta se on ääritapaus. Mieluummin näitä tosiaan, että sille lapselle järjestetään puhdas tila, ja kun hänen terveytensä on toipunut ajan kuluessa, niin hän voi palata siihen normaaliin kouluun. Se ei ole mikään pysyvä ratkaisu. Mutta tosiaan niin paperin mukana voi tulla tuoksu, ja mulla on siellä Kuopion ajoilta Kansanterveyslaitos ja Työterveyslaitos oli samassa rakennuksessa, ja sieltä kaksi meidän työntekijöistä sairastui ammattitautiin, ja toisella oli niin paha herkkyys, että kun hän oli sitä laboratoriotyötä näiden homeiden kanssa tehnyt, niin hänelle riitti, että sieltä yksi A4 tuoteen sieltä laboratoriosta työntekijä tuli hänen puhdastilansa, niin jos oli laboratoriotakki ja se A4 siinä, niin hän sai astmakohtauksen ja ei pystytty sitten työskentelemään hänen kanssaan muuta kuin, että vaihdettiin vaatteet tai sitten, että se ei tuotu sitä paperia, vaan aina sähköpostin kautta sitten, jonka hän sitten jossakin nopeasti kävi allekirjoittamassa, oli tämmöinen päällikkötason henkilö, joka pahoin sairastui. Meistä hometutkijoista aika moni on itse sairastunut, mutta silloin alussa ei ymmärretty, miten vakavasta asiasta tässä on kysymys. Vaikka oli paikallispoistot ja vaikka oli laminaarivirtauskaapit ja suojaimet ja maskit, niin silti meiltä työntekijöitä on sairastunut pysyvästi. Mutta tämä niin kuin näiden nykyisten digitalisaatiolaitteiden käyttö, voidaan käyttää nauhoitettuja opetustilanteita, voi olla se Skype tai videoyhteys, tai sitten niin, että lapsi on yksinkertaisesti kotikoulussa ja tenttii sitten muualla. Se on kovin raskasta ja vaikeaa sille yläasteen tai lukioikäisen sille nuorelle, mutta tiedän hyviä
onnistuneita tapauksia, että tätäkin kautta lapsi pääsee niin normaalille opinpolulle ja pysymään siinä ja valmistumaan sitten aikanaan ylioppilaksi ja työelämään. Mutta tässä täytyy olla hyvää halua ja sitten ottaa käyttöön niitä vaihtoehtoja ja teknisiä ratkaisuja, mitä on. Voi suorittaa pitkän Saksan tai pitkän Venäjän kurssin, vaikka opettaja olisi Helsingissä. Niin, tässä viime puheenvuorossa on tullut esille, kuinka kamalan vaikea tämä ongelma on, kun tässä on todettu, että esimerkiksi jos parakkiin tulee ihmisiä rakennuksesta, jos on ongelmia, niin sekin sairastuttaa sitten herkimmät, niin se meinaa sitä, jos tehdään uusi koulu ja sinne tulee ihmisiä jostain tämmöisestä mikrobi- ja kemikaalilähteestä, niin se ongelma on, niin herkimmin on sielläkin sitten, että se uusi koulukaan mikä ehdottoman varmaan patenttiratkaisu näihin tämmöisiin ongelmiin, sillä eihän koulut toki ole ainoita rakennuksia, missä on ongelmia, kyllä niitä esimerkiksi kodeistakin löytyy, vaikka tietysti epäilemättä tällä lailla tapaukset lähinnä johtuu koulusta, mutta ei mitenkään, on täysin mahdoton estää se, että koulu tulee ihmisiä jostain tämmöisistä semmoisista saastelähteistä. Jos nämä ääritapaukset, niin niille kyllä sitä ei oikein tosiaan paljon muuta ratkaisua voisi löytyä kuin se, että heitä opetetaan jossain tilassa, mihin muita kertaa kaikkiaan ei juokse. Tää puhuttiin Australian koululaitoksesta, se on tietysti aika kaukaa haettu esimerkki, mutta me kävi kerran opettajien koulutuspäivillä esitelmämässä tämmöinen länsi-australialainen kiertokoulun opettaja, eli kun siinä on farmilla 70 kilometriä päässä toisistaan, niin oppilaat opetetaan kotona niin kuin entisessä suomalaisessa kiertokoulussa, siis niin, että se opettaja on aina yhdellä farmilla, mutta se ei oikein aineenopettajasysteemi, ei silloin toteudu kyllä. Minusta tässä on koko lailla mahdottomia yhtälöitä, jos mennään ihan eri tapauksiin. Niin tässä nyt unohtuu se, että se sekä lapsen että opettajan oireilu vaimenee ja terveys palautuu ajan saatossa, että kyllä se uusi koulu on ratkaisu ja uudet kirjat on ratkaisu tähän asiaan. Että vaikka sitä jäädäsoireilua esiintyy, niin se vaimenee ajan myötä. Ja sitten ne, joilla se ei vaimene, niin se on työterveyshuollon pääsääntö etsiä korvaava työ tai sitten laittaa näihin sairauseläkkeelle. Uudelleen koulutus on mahdollinen toiseen ammattiin sitten opettajan työssä, mutta se useimmissa tapauksissa niin 98% voi paremmin sen jälkeen, kun tilanne on kunnossa ja se vaimenee, se ei lähde, niin se ei ole niin kuin on-off se oireilu, että se heti kaikilta paranisi, mutta että se ajan myötä tapahtuva toipuminen on kuitenkin ihmeen hyvin toimiva ratkaisu silloin, kun tilanne on kunnossa. Ja silloin opettajakin sietää sitä, kun luokassa oleva siellä on joku, jonka vaatteissa on se muhomelin tuoksu tai on lapsia, joilla on eläimiä kotona ja sitten se opettaja, vaikka astmaatinen olisikin, niin pystyy siinä koululuokassa kuitenkin opettamaan. Minulla on tässä nyt 30 vuoden kokemus näistä asioista. Hyvä Tuula. No niin, minulle annettiin tämä mikki nyt, niin varmaan kannattaisi myöskin ottaa malleja niistä, missä on toimittu onnistuneesti, kysellä ja katsoa, miten on toimittu, ettei tehdä samoja virheitä missä jossakin toisessa paikassa. Ja sitten minun on jo se, että oppilaat kävelee ulkona, tahtomattaankin joutuvat nyt kulkemaan, niin Kuusamotalolle, jolloin raikas ilma niitä varmasti puhistaa niitä oppilaitakin. Plus, että tekee varmaan ihan hyvääkin, mutta en sano, että olisiko se mukavaa 30 asteen pakkasessa se käveleminen, mutta sille nyt ei vaan voi mitään. Niin sitä mietin tuossa, kun Pudasjärvihän on ollut
varmaan kaikki tietää, Uuden Hirsikoulun. Siellä nyt tehtiin semmoinen radikaali ratkaisu, että kun se rakennettiin, niin sinne ei saanut tehdä mitään vanhaa. Ei kerta kaikkiaan mitään. Eli kaikki uusittiin. Eli mistään vanhasta koulusta ei saanut tehdä mitään. Vaikka olisi kuinka hyvää materiaalia opettajalla on, sitä ei saanut tuoda sinne. Ja se mua huolestuttaa tässä nyt, että me saastutetaan vahingossa nämä remontoidut tilat. Ja sen takia rahaa sitten siihen. Näitäkin voidaan uusia. Hyvä. Siellä on jossakin mikrofoni sulle vielä. Annatko sinne Saarimaa? Mä en tarvitse tänne nustasin hakkosaa nähdä, saanko mä enää kiinni ajatuksista, mutta just tuosta, niin kuin edelleen sanoi, että mun mielestä Kuusma voisi näyttää ihan oikeasti tämä malli, että täällä alettaisiin hoitamaan asioita kunnolla ja tulisi se kunnon koulu, koska täältä nyt, mä tiedän, että täältä aika moni lähtee varmasti pois ja vanhemmat on sen verran valveutuneita nykyään, että ne kyllä niin kuin ottaa selvää, että mikä on koulujen tilanne. Ja sitten näistä, kun puhutaan näistä viitearvoista, niin välillä myös niihin on jostain syystä palattu. Ja kun viitearvot on vain viitearvoja, niin ei ole milleen mitään terveydellistä niin tämmöistä perustetta periaatteessa. Niin vaikka heikka on joku, että esimerkiksi aktinomykeettien eli säleisien se raja-arvo on 3000 CFU kautta grammaa, kun se on, niin se ei tarkoita, että, sitä alempaalle määrälle joku ei voisi reagoida. Vaan ne ihan oikeasti ne herkivät varmasti reagoivat ihan pieneenkin määrään. Ja sitten kun näitä tutkimuksia tehdään, niin aika moni varmaan ei kiinnitä välttämättä huomiota siihen, että mitä kaikkea mikrobeita tai homeita yleensä niistä papereista löytyy, vaan tuijotaan niitä vaan niitä plussia tai sitten niitä määriä. Kun pitäisi miettiä myös sitä, että onko ne oikeasti niitä kosteusvaurojen indikaattorimikrobeita, eli niitä, jotka tarkoittaa, että siellä on se kosteusvaurio ollut, tai että se on siellä. Ja se kuivakin kosteusvaurio on yhtä lailla leviää ympäriinsä, jos se ei sitä ole korjattu aikaisessa vaiheessa. Just sitten tuosta vielä pitäisi, jos se uusi koulu tehdään, niin se pitäisi tehdä sovimus sitä, että sitten että vanhemmat tietää sen, että vaihdetaan oikeasti ne hajusteelliset pesuaineet sun muut niin semmoisiksi, että ne ei ole hajusteellisia. Sillä keinoin sitä ainakin saa vähän vähennettyä sitä oireilua myös niille, jotka on herkimpiä. Sitten vielä ihan viimeisenä pointtina se, että kun minä olen itse sisäilmasairas, niin mä olen just saanut diagnoosin professori Ville Valtoselta mun miehen kanssa, että meillä on home- ja kosteusvaurio-sairaus, sitten monikemikaali yliherkkyys, väsymysoireyhtymä ja sähköherkkyys. Sähköherkkyys on vielä lievänä, mutta että nämä on niinku oikeasti tulos siitä, että meillä on ollut, me ollaan ollut niinku sisäilmasairaassa koulussa ja työpaikoissa, plus että sitten tämä meidän home-kulo oli se viimeinen niitti, mutta se, että kun se voi olla sillä lapsella, se voi olla vaikka se pelkkä päiväkoti, että se on se viimeinen niitti, tai se voi olla se pelkkä että se menee kerkeä pari luokkaa ala-astetta. Tai se voi olla, että se on se yläasteella se viimeinen niitti. Kun se ei katoa sitä, että minkä ikään sinä oot. Se ei ole iäistä riippuvaista millään tavalla. Joku sairastuu, joku ei sairastu. Hyvä, kiitoksia. Nyt ei ole enää pyydettyjä puheenvuoroja. Eli niin kuin Tuula sanoi, niin kaikki mahdollisuudet onnistua. Tarvitaan halua ja kykyä luoviin ratkaisuihin ja taitoa kuusimolaisilla varmasti on. Että olen iloinen, tässä tilaisuudessa oli kuulolla monta ihmistä, jotka pystyvät omassa työssään ja omissa tehtävissään vaikuttamaan tämän asian kuntoon saattamiseksi. Että me ei olla yksin tämän asian kanssa. Tätä sisäilmaongelmista käytetään varmasti kaikissa Suomen kunnissa, mutta pystytään ratkaisemaan sitä kuusimossa. Come on, come on.
Kiitos teille kaikille ja erityisesti professori Tuula Puutukselle. Sä haluat sanoa vielä jotain. Joo, haluan lausua kiitokset tästä, että sain tämän kutsun. Musta tämä on ollut elämys käydä täällä jo ihan tämän luonnon ja kauniin talvisen maiseman takia ja tutustua ihaniin ihmisiin. Ja tuota, jokaisella paikkakunnalla on niin kuin se oma sanotaan, profiilinsa tai imagonsa. Ja tämä nyt sanotaan, että nyt kyllä Emmi Rukajärven ohella, niin tämä tilaisuus on tuonut Kuusamon maailmankartalle minun sydämessäni. Tuli tästä nyt suurempaa yhteistyötä tai ei, niin minusta tämä on ollut meille mun mieheni kanssa hieno viikonloppu ja oikein lämpimät kiitokset teille kaikille. Hyvä, kiitos.